No niin, terve kaikille. Se on Master the Game täällä. Ja nyt äskeinen nauhoitus meni pieleen. En löytänyt sitä, kun se ei antanut tallentaa. Niin nyt tämä toimii toivottavasti. Me jäätiin siinä jaksossa tällaiseen. Paistoin kanaa. 8 kappaletta. San. Aho. Klikkasin vahingossa. Syödään. Ja mä tein tällaisen hauskan kellarin tänne. No, syö nyt ruokaa. Kattokaa. Tossa on nuoli. Aika huono nuoli, mutta ei tässä soihduisi nuoli. Ja sitten mä tein tollaset uututut. Mitäs toi on? Uututu. Puttauksessa oli joku juttu, joka oli joku uututu. Uututu. Mun pikkuveli sanoi sen. Syötös kurkkuu. Ja arvatkaa mitä. No. Vai sitten ei kannata mennä ulos. Kävellään. Meillä on myrkky. Jos työ ihmettelee, mistä mä oon saanut nämä kaikki kamat. Se on ollut aikaisemmassa videossa, kun nauhoitus meni pilalle. Kattokaa, vesi ei voi rauhoittaa siellä. En mä sano näyttää. Se sattuu. Hei, mietiä mitä tehdään tänne. Tänne tehdään megakoti. Niinku megabunkkerista nyt tehdään vaan megakoti. Jokaisen ton verran kun pystyy tästä. No, tänne. Nyt kun minä olen puolet. No. Joo, tehdään nyt tästä vaikka 6-5 minaa pitkä. Ei hätää, huomenna tulee pitempi jakso. Paljon. Vaikka 4. Eiku 10 minaa jakso. Au. Pikkuveli lyö itteensä kurkulla. Aika hulluus kuulostaa. Pikkuveli lyö kurkulla itteensä. On vielä ei katso. 5 minaa, niin minä lopetan kuvauksen. Aika märkä. Joo. Märkä. Äsken nauhoitus meni pieleen. Joo. Juu. Äiti tuli tosta just. Niin. Mun pikkuveli sanoi sen. Se kiusannut tahallaan. Tehdään sieltä minun duuni. Niin. Se on sen duuni. Siis. Kyllä te tiedätte mitä minä meinaan. Elikkä ei oo. Se ei oo edes 6. Oot se 6 vai 5? En mietin. 5. Se on 5. Sillä ei voi olla työtä, jos se ei oo edes eskarissa. Sinun kerrossa on. Oot siinä kerhos niinku 6. 5. Kerros 5. Niin, et se muka nyt on 5. On. Kattokaa. Mie käyn nukkumaan sänkyyn. Kattokaa. Onko se nukkus on ulkona? Kattokaa. Nyt minä olen kodissa. Niin herään. Olen ulkona. Ulkona. Eikö se olekin hyödyllinen? Ei ole. Se ole yhtä hyödyllinen. Hyödyllinen. Haitallinen. Osaat siellä puhua? En osaa. Oho, minä sanon nimen. Minä leikkaan ton kohon pois. En edes osaa puhua. Niin, en osaa puhua. 3 minuuttia niin lopetan. Älä vetää. Vetä.
Älä vedä. Osaan puhua taas. Mulle Aleksi, kun mä en voi tässä sulle nyt vetää muuttua. Pikkuveli matkii ymmiä. Se on ärsyttävää. Sitten mun sisko matkii ymmiä. Jäikö? Välillä mun äiti matkii ymmiä. Minun kaveri, kun se on tämän kanavan toinen omistaja, se laittoi minulle viestiä, että kato video ennen kuin laitat tubeen. Minä en tajua mitä se meinas sillä. Se oli minun eka video. Se alkaa heti valittamaan. Minä en ymmärrä. Miten se voi valittaa? Niinku, ei se tee yhtään videoita. Tän tekee se ehkä. Se on tehnyt, mutta se ei anna sitä lähettää mulle. Niin. Miksi se alkaa valittamaan siitä, kun minulla on niinku eka video, kun ekoisvideos on yleensä aika huono laatu. Niin. Se alkaa valittamaan. Kuule, Aleksi, kohta sä nimen Virkala. Oh yeah. Joka... Pikkuveli leikkii virkamiestä nyt. Ja nyt sinä pääsetkin pois tuosta duunista ja minä saan duuni. Elikkä tuosta pelin tekemisen. Apua! Yksi Mikä siellä oli nyt? skeletoni. Skalaton. Ai mitä? Skulton. Spalton. Joo. Minä Elikkä pois. skeleton. Ymmärsin kyllä. 9. Peitetään tuo. Mutta no niin. Nyt saadaan nimi tähän lappuun. Miksi? No niin, taas on nimesi ja nyt sinä olet pois. Niin säikähin oikeesta. Kun yhtäkkiä joku vaan niinku iski miuta. Minecraft, sitä ei ole suunniteltu kauhupeliksi. Mut väliin se teki vaan pelästyttää. Joo. Tässä on virkalappu 3D. Ups, en osaa tehdä kunnon kolmosta edes. Siinä kuului totuus. 3D X B on 3D XD. D tehdään tätä tuosta mallia. Älä ala laulaa tsiikkiä sitten. Jos liittyy tajus minä Hienoa, sä pääsit YouTubeen laulajaksi. Hienoa. Niin on. Siis laittakaa sinne kommenttiin ehdotuksia spesiaali niinku sarjaksi. Pasia. Joo, se olisi niinku Elikkä multa Master the Gameiltä. Ja väkivalta.